Niin. Nyt on taas jäällä käyty ja oli niin kovaa tuul kyllä tulla jäällä, että ei hyvää päivää. Ja se tuo keli muuttuu nopeasti. Välillä on pakkasta ja tai nyt on ollut niin laahoja. Se hyvä puoli, että se lumi on hävinnyt jäältä suurimmassa osassa, mutta nyt on näitä myrääköitä sitten. Huonolla syönillä on kalaa kyllä, että hirveä myräkkä. Ei ne voi kunnolla piliikkiä, edes kun se siimakki niin on hirveä tuule, että siimatti on niin mutkalla, että ei hyvää päivää, ei hyvää päivää. Joo, ja sitten olisi sitten muuttohomma, niin huhtikuun alussa, niin lakkaa muuttohommat ja ja minusta tullaan sitten niin kiuruvetiläinen. Kaikille kiuruvetiläisille terveisiä. Pottukorasta tulee kiuruvetiläinen. Kiuruvetiläinen ja mieluummin on kiuruvetiläinen kyllä, kun voi sanoa, että mieluummin on kiuruvetiläinen kuin iisalamelainen. Kiuruveellä on hyvä olla. Kiuruveellähän minä olen kyllä suurimman kaapassakin, niin aina tullut kiuruveellä käynyt. Mutta Iisalammehan mainostetaan niin yrittäjäystävällisenä kaupunkina. Mutta se on ihan kaikkea muuta kuin yrittäjäystävällinen. Muistatteko sen tappaksen, kun ne Iisalammessa niin päättäjät, Iisalammen päättäjät, ne ketään siellä onkaan hallitus, mikä lie. Mutta ne, jotka päättää siellä istuvat korkeimmilla pallilla, niin ne sitten jää grilliä. Torigrilliä niin pompottelivat. Se on semmonen vaanu se toririlli, missä on rilli. Ja nyt jokainen tietää, että aina joka torillahan joku semmonen on, niin sitä ei saanut torilla pitten niihin mielestä, kun se ei sovi siihen kuin torikuppaan. Ja se piti kaapan takana olla. Vittu kaapan, K-Marketin takana piti sen torimyyjä olla pitkä. Ne toista vuotta pompotteli sitä. Ja se menetti siinä leipänsä, koska ei se kaappa käy siellä niin hyvin, kun sä oot jossain sillä metikössä piilossa sitä, missä ne ihmiset on. Niin tämmöstä kaupunkia markkinoija yrittäjäystävällisenä kaupunkina. Sitten minua naarattaa just se, että kaikki mediat sitten, niin kuin Iisalammen sanomat ja tämmöistä, sitten ne tukko. Toistensa persettä nuollovat. Lehet ja sitten tämmöiset piättäjät, niin herrat, niin toistensa persereikiä nuollovat, kun sitten markkinoija yrittäjäys, joo. Kyllähän sillä on ponset ja, tai ei ponse ole iso, eikö onhan sillä ponsen tehdas. On ponsa ja kenellekin ja olvin. Onhan siellä semmosia vientituotteita ja nää, että isoilla yrityksillä on hyvä olla, mutta pikkuyrityksiä niin pompotellaan ihan miten haluutta. Että höpö höpö. Se siitä yrittäjäystävällistä kaupungista. Tämäkin pitää pottukorran sanon suoraan tällä kanavalla, kun ei kato niin eivät ei muilla pokka riitä. Että mielellään kiuruvelle kyllä menee, että eihän tuommoisakaan kehtois asua. Eihän tuommoisessa paikassa kehtois asua, kun kusetetta ihmisiä. Valehella, että yrittäjäystävällinen kuitenkin niin toririlliä on. Sen yrittäjän leipä on siinä syöty niin paljon kuin sitä on pomuteltu, niin pitäisi pikkusen olla rehellisempi kuitenkin. Tämä olisi voinut kirjoittaa vaikka, että muuten yrittäjäystävällinen, mutta pomuteltiin tuossa nyt yhtä grilliä toista vuotta pitkin toria, että se sai siellä sitten olla vihdoin. Että vähän ajateltiin, no kertoo sen leipää. Mutta muuten kyllä yrittäjäystävällinen. Näin se olisi pitänyt olla, mutta kun ei pokka riitä. Koitetaan kusettaa ihmisiä. Mutta onnes on pottukorja, joka voi kertoa aina tottua.
tottua näissä asioissa, niin... Mutta tosiaan, niin se muutto on silloin huhtikuussa ja huhtikuun alussa heti. Ja, tota, niin, ja talo tulee olemaan asumusmuoto edelleen, että talo ei muutu niin kuin miksikään, että talo on mennyt. Omakotitalo on kyseessä ja tota, katsotaan sitten, että päästään sinne asti, että mitä siellä on. Mutta siellä on ainakin sitten tullut oma kalahuone ja sisälle ihan, että ei tarvii missään varastossa enää olla. Siellä on tilloa vähän enemmän sitten ja näin poispäin. Oikeastaan mitenkään ei kalastus, muutenhan se nyt ei kalastuskuvia jotain muuta, että nyt ei ole vaan takapihalta, ei pese kalla. Että, mutta tuolla minä tulen veneettä pitämään tuolla samalla järvellä, missä minä nyt kalastan, että mulla on siinä paikkoja, missä minä pystyn sitä veneettä pitämään silti, että ei tarvitse kuin aio sinne ja näin poispäin. Ja, että ei ne oikeastaan muutu miksikään. Että, mutta melkein sitten kuitenkin niin on pakko lähteä, että ei isompi. Olisihan tuossakin ollut, mutta se on aika pien loppusa tuo talo, mutta hyvä puolella siinä nyt tietenkin on se, että pystyy takapihalta lähtemään kalla, mutta sitten jos tullaan perheellissä, sitä sattuu lisseen tulemaan, niin sitten mennään todella ahtaisin, että eihän tuohonkaan talo ole suonut kaikille. Kun on kasvanut pienemmät lapset, niin ei niillekään ole saanut omaa huonetta, mutta siinä sitten uudessa paikassa tullut. Kaikille on vaikka omaa huone. Mutta siinä on niin paljon huoneita sitten. Niin semmoset pitää ottaa huomioon. Ja eikä siinä sen kummoset. Tulee taas sitten kevättä kohti niin uutta mielenkiintoista settiä, että siinä on sitten nyt on joku allergia pienä. Heinä. Jostain nyt otti kuule, niin mitä pölyä täällä lenti? Minähän on varmaan noille kissollekin allerginen, että mulla on aina nuhaaja. Melkein aina nuhaa vielä ja näin niin. Minähän on muuten niin kaikille siitepölyille ja tuommoiselle on allerginen, että tuota, herkkä on kaikille pölyille ja siitepölyille ja no kissastakkihan lähtee niitä vittumaisia pölyjä, mitä ei silmillä niin jotta mitä lie. Mutta niillekin aivastuttaa niin vitusti aina. Vaatsi talvella, kun ne kissat on ulkona paljon, mutta sitten kun on sisällä, niin vittu, kyllä on jatkumassa pärskiä. Vitun kissat. Mutta. Tai ehkä tässä, mikä mennään tässä kotiin kohti ja tota... Kahto, saisiko sitä minkälaista kalastusjaksoa, noita mitä tässä nyt on tällä viikolla. Ei nyt kummosia on tullut, mutta voiko sitä nyt jonkunlaista pätkeä sua. Pitkä taako tuossa ollut messuja. Messujen aikana, että ei ole noita kalastusvideoita tehtyä, niin jotta jos saisi laitettua linjalla. Mutta tosiaan, kiuruvetiläiset, niin meikä tulee sitten huhtikuussa kiuruveille muutajia. Huhtikuussa tulee sinne ja noista tulee kiuruvetiläinen ja näin poispäin. Ollaan sitten kaikki iloisina kiuruvedellä ja viedään kiuruveteen. Kiuruveteen ja viedään että tähän pitäähän kiuruvesta tähän sitten kaupunkiesittely ja näin ja viedään kiuruveteen, kun me niin eteenpäin lähdetään viemään. Tehdään kiuruvedestä iso
iso tuota ja markkinoidaan kiuru, että mutta Iisalamme ei markkinoida, kun on niin yrittäjäystävällinen kaupunki, kun on toririlliä siellä siirrelty, niin herrat siellä siirrelle toririlliä pitkin kyliä, niin ei toinen markkinoida kyllä semmoista paikkaa. Hävetä saisivat, saatana. Hävetä perkele tuommoiset. Valehdellaan sitten, että yrittäjäystävä. Ei näin! Ei näin! Jos joku Iisalamme niistä päättäjistä katsoo tätä videota, niin ei näin! Ei! Näin ei toimita, kuule. Ihmisiä kusetetta ja yrittäjien, pienyrittäjien leipäviä ja tuolla. Ei. Kyllä minä tiedän nämä asiat. Tiedän nämä teidän ketkulut, mitä sillä on tehty. Kyllä minä tiedän nämä ketkulut, mitä sillä on tuolla. Mutta onnes on tämä kanava, niin pystyy vähän valaisemaan ihmisiä, mitä sillä on touhuttu. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Veikka lopettaa näihin kuvia ja tunnelmiin. Kaikki kiuruvetiset, niin kommentoikohan sinne. Kommentoikohan kiuruvetiläiset, jos teillä on, siellä on kiuruvetiläiset, onhan siellä katsoissa niitä kiuruvetiläisiä, mutta paljonko siellä on, niin kommentoikohan sinne nyt, että mitä ajatuksia se herättää, kun pottukorja tulee kiuruveen. Mut ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin kuviin.